Hei vaan kaikille munkin puolesta ja terveisiä Järvenpäästä. Eli mä oon hoitotyöesimies siellä ja meidän yksi RAI-pääkäyttäjistä. Ja mä kerron teille nyt vähän siitä matkasta, mitä me ollaan tehty viime vuodesta alkaen meidän asiakkaiden ravitsemustilan parantamiseksi. Eli en välttämättä ihan siihen ravitsemukseen, vaan enemmän sitä ehkä prosessia, mitä me on tehty ja mitä me tullaan tekemään. Tässä on vähän pääkohtia siitä, että mitä tänään kuullaan. Meillä on puoli tuntia aikaa. Eli ihan ensin kerron teille vähän tuosta meidän toimintaympäristöstä, eli Järvenpään kotihoidosta. Sitten käydään läpi sitä, että miksi me keskitettiin huomiomme siihen asiakkaiden ravitsemukseen. Ja sitten niitä keinoja, että mitä keinoja me on tehty ja suunniteltu tekevämme sitten siihen ravitsemuksen parantamiseksi. Ja sitten vähän jo on ehkä ajatuksia siitä, että miten se näkyy siellä meidän toiminnassa. Niin näillä mennään eteenpäin. Eli meillä Järvenpäässä kotihoidossa on noin 260 asiakasta omassa tuotannossa, eli vaihtelee. Ja palveluseteliasiakkaita on noin 60. Meillä on 5 alueellista itseohjautuvaa tiimiä. Ja sitten yksi tiimi on tämmöinen mielenterveyspäihde- ja erikoishoitoa vaativien asiakkaiden tiimi. Ja sitten on kotikuntoutus- ja intensiivitiimi. Meillä on noin 60 lähihoitajaa, 15 sairaanhoitajaa ja 2 kotihoidon lääkäriä. Eli meillä on aika hyvä lääkäritilanne, mikä on ehkä semmoinen haaste monissa kunnissa. Ja tätä henkilöstöä luotsaa sitten 3 hoitotyöesimiestä, kotihoidon päällikkö ja sitten koti- ja erityisasumisen johtaja. Ja vuoden vaihteessahan meistä tulee sitten osa Keski-Uudenmaan sote, eli katsotaan minkälainen me ollaan sitten ensi vuonna. Ja RAI on ollut meillä käytössä vuodesta 2006, eli aika pitkä käyttö meillä on. Mutta täytyy sanoa, että varmaan alussa ollaan tehty samalla lailla kuin varmaan moni muukin, niin RAI-arviointeja THL:ää varten, mutta pikkuhiljaa ollaan sitten opittu hyödyntämään sitä nimenomaan omaan niiden asiakkaiden hoidon suunnitteluun ja toimintakyvyn arviointiin ja meidän palveluiden kehittämiseen. Ja ehkä siihen kehitystoimintaan liittyy nyt sitten aika vahvasti tämmöinen RAI-kehrytoiminta, mikä meillä aloitettiin vuoden 2017 alkupuolella. Eli kehitysryhmä on toi kehry. Ja se muodostuu meistä 3 pääkäyttäjästä, eli minusta, ja siinä eturivissä on Konkolan Tarja ja Jaatisen Leena, meidän kaksi kumppaniani. Ja sitten tiimeistäni on RAI-osaaja pari, eli 1 sairaanhoitaja ja 1 lähihoitaja. Aina sitten tässä työryhmässä. Ja yhteisiä palavereita meillä on kerran kuukaudessa, jossa me sitten jaetaan tietoa ja osaamista ja kehitetään toimintaa. Sitten meillä on tämmöinen WhatsApp-ryhmä nopeisiin kysymyksiin, eli voi kilauttaa kaverille heti, että hei, miten tulkitset. Ja ehkä RAI-kehryn tärkein tehtävä on tuo osaamisen lisääminen, eli me järjestetään koulutuksia. Annetaan vieriopitosta ja sekä otetaan sitten vastaan uusilta työntekijöiltä näitä RAI-perehdytyskortteja. Sitten tietenkin RAI-tilastot ja raportit on yksi tärkeä, mitä me seurataan, arviointien toteutumista, käydään läpi yhdessä palauteraportteja ja etsitään sieltä niitä seuraavia haasteita tai sitten iloitaan niistä onnistumisista, mitä ollaan saatu sitten edelliseen raporttiin verrattuna. Ja tietysti sitten sitä jatkuvaa toiminnan arviointia tehdään. Sitten tietysti se RAI-tiedon hyödyntäminen on yksi tärkeä osa-alue meidän toimintaa. Eli miten me voidaan niitä RAI-mittarin niin kuin käyttöä ja prosessia parantaa ja kehittää koko aika. Me kehitetään erilaisia apuvälineitä siihen prosessiin. Esimerkiksi RAI-voimavarakarttaa ollaan nimenomaan tähän asiakkaan osallisuuteen kehitetty, eli saadaan se asiakkaan ääni paremmin kuuluviin. Ja tietysti sitten mittarin avulla ja sen meidän hyvän työskentelyn yhteistyön avulla, niin me saadaan sitten laatua ja toimintaa kehitettyä. Eli tämmöisestä toimintaympäristöstä tulen. Mutta miksi me kiinnitettiin sitten huomio siihen asiakkaan ravitsemukseen, niin voisi sanoa, että lähtölaukaus lähti tuolta vuodelta 2017, missä meille
meidän palvelualueelle asetettiin tavoite, että palvelujen laadullisuus, vaikuttavuus ja kohdentuminen ja oikea resurssointi niin kuin otetaan tarkastelun kohteeksi. Ja meidän tavoitteena oli se, että ikääntyneiden kotona asumista tuetaan erityisesti asiakkaiden kohdalla, joilla se kotona asuminen on vaarantunut. Eli asiakkaat, kenellä on toistuvia kaatumisia, on epävakaata terveydentilaa, on ehkä sitä jojoliikettä kodin ja osaston välillä. Tai sitten on muita palveluja, runsaista palveluiden käyttöä. Ja ajatuksena oli se, että me tunnistetaan ne riskiasiakkaat ja meillä on siihen kehitettynä toimintaprosessi. Ja sen toimintaprosessin yhtenä tärkeänä tekijänä oli se RAI. Eli että miten me opitaan hyödyntämään sitä RAIta vielä niin, että sieltä löydetään niitä riskiasiakkaita. Tässä on se riskiasiakkaiden tukiprosessi, mitä me silloin 2017 kehitettiin, eli riskiasiakkaiden tunnistamiseksi. Eli ei nyt käydä ihan yksityiskohtaisesti tätä läpi, eli materiaali tulee sitten kaikille, niin voi vielä tarkemmin perehtyä, mutta siellä me nostettiin MAPLE 3-5, CESSI 2 plussa ja sitten tarkemmin muita mittareita. CAPSeja katsottiin aika tarkkaan, että mitä CAPSit sieltä aktivoituu ja miten me voidaan niihin vaikuttaa. Ja sitten me mietittiin asiakas asiakkaalta, meillä oli tiimin sairaanhoitaja, esimies, RAI-osaaja yhdessä, mietittiin, että nyt meillä on tässä tämmöinen asiakas ja hänellä on näitä riskejä, niin miten, millä tukimuodoilla me voidaan vaikuttaa siihen asiakkaan kotona selviytymiseen. Ja se ravitsemus nousi siellä yhtenä tekijänä. Ja sitten tietysti loppu niin tehtiin se suunnitelma ja arviointi ja arvioitiin sitä asiakkaan riskiä kuukausittain. Mutta tässä on nyt ehkä yksi väline, mitä me ollaan tehty sen eteen. Mutta lähtötilanne jatkui sitten 2018 teemalla hyvinvointi ja toimintakykyisyys. Ja siellä edelleen niiden riskiasiakkaiden tunnistaminen, niiden riskien ennaltaehkäisy oli meille yksi tärkeä tavoite. Ja RAI-mittari siinä myös sitten tärkeässä roolissa. Varmaan 2017 aloitettiin RAI-kehryssä yhdessä tutkailemaan niitä palauteraportteja. Et se ehkä, no vähän ennen sitäkin, mutta ehkä enemmän 2017 olisi kakkosraportin kohdalla me RAI-kehryssä katsottiin yhdessä sitä raporttia. Ja siellä ehkä nousi sitten myös tämä ravitsemus niin kuin korostuneesti esiin. Eli nämä on nyt sieltä RAI-palauteraportista otettuja mittareita. Eli siinä toi viiva niin on se viitearvo. Eli miten muut asemoituu näissä kohdissa. Eli jos me katsotaan ensin ateriat riittämättömiä, niin siinä huomaa, että Järvenpää koko kotihoito on toi vaaleansininen ja sitten tiimi ykkönen on nostanut sen tähän esiin sen takia, että ehkä tiimi ykkösessä on menty etunokassa tässä kehittämisessä, eli ollaan enemmän tehty töitä sen eteen. Eli 5 tiimiä kun on, niin jokainen tiimi tulee vähän omaa tahtia. Eli tässä kohtaa näkyy, että se ykköstiimi oli tuolla niin kuin aika korkealla, mutta sitten on kuitenkin toimenpiteillä jo päästy alaspäin. Eli se ateriat riittämättömiä, niin ollaan vähän jo saatu parempaan suuntaan. Ja samalla lailla tuolla tahaton painonlasku, niin siellä on sitten tiimi ykkönen ja näkyy, että ollaan saatu vaikutusta aikaa. Ja kolmantena oli tämä ravitsemustilanne eri vuosina, niin kuivuminen on tietysti yksi, mikä vaikuttaa siihen ravitsemukseen, niin samansuuntaista, eli viitearvo on tuolla aika paljon, eli alempana kuin meidän omat tiimit ja koko Järvenpää. Ja näitä, kun me tarkasteltiin palauteraporttia, niin RAI-kehryssä tehtiin sitten tuo tavoite 2018 vuodelle, eli se, että aliravitsemusriski vähenee ja tahaton painonlasku vähenee. Ja nyt ainakin nämä tulokset näytti jo, että ollaan oikeaan suuntaan ainakin menossa, mutta kyllähän meillä vielä matkaa on. Mutta sitten katsotaan vähän sitä, että mitä me ollaan tehty nyt sen asiakkaan ravitsemustilan parantamiseksi. Toimenpiteitä on tehty eri osa-alueilla, että pyrittiin katsoa tätä asiaa
aihealuetta niin kuin laajemmassa näkövinkkelissä. Ja aika paljon tietysti sieltä RAI lähtöisesti, koska RAI Kehry sitä lähti työstämään. Eli siellä RAI Kehryssä käytiin läpi ensin ihan ne ravitsemuskysymykset. Et mitkä kysymykset vastaa siihen ravitsemukseen? Me tarkasteltiin sitä, että vastataanko me niihin kysymyksiin oikein. Ja se oli mielenkiintoista nähdä, että aika paljon siellä oli ehkä semmoista, että niitä ravitsemuksen kysymyksiä ei oltu ihan oikein ymmärretty, ja sen takia meillä tuli niin kuin virheellistä tietoa. Samoin sitten toi lämmin ateria määrittely käsitteenä, eli mitä kukanenkin ymmärsi siitä, että mikä on lämmin ateria, onko se salaatti ja onko se puuro myös sitten ateria. Ja tämän pohjalta me tehtiin sitten tulkintaohje niihin ravitsemuskysymyksiin, joka oli näinkin yksinkertainen. Eli siinä otettiin kantaa siihen, että puuro ja salaatti katsotaan myös ateriaksi. Eli tätä oli varmaan jokainen hoitaja itsessään miettinyt, että no ei se oikeastaan syö kuin. No se puuro, mikä me käydään antamassa, niin se on se. Mutta eli tämä määrittely auttoi sitten tarkentamaan ja vastaamaan siihen kysymykseen oikein. Ja ehkä tämä koettiin vähän haastavaksi tämä kysymys sen takia, että kun tuo huono, eli jos asiakas on syönyt vain yhden aterian päivässä, niin pitää vastata kyllä, vaikka se on vähän niin kuin huono asia. Ja sitten taas toistepäin, että jos asiakas on syönyt enemmän kuin yhden aterian päivässä, niin pitää vastata ei, ja se on sitten kuitenkin niin kuin hyvä asia. Eli tämmöinen tulkintaohje meillä tehtiin. No sitten me kehitettiin edelleen, eli me määriteltiin MNA-mittarin tuloksille raja-arvo. Eli myös tehtiin ohje siihen, että toimin näin, jos raja-arvo on tätä, ja toimin näin, jos se on tota. Mä näytän sen kohta tuossa myöhemmin. No sitten me mietittiin muita mahdollisia aliravitsemukseen vaikuttavia syitä ja seurauksia. Ja esimerkiksi tuossa mielenterveyspäihdeasiakkaiden tiimissä niin tuo ahmiminen nousi yhtenä aika niin kuin haasteellisena, että se ei ehkä nouse raista sillä tavalla, ja sitten se on kuitenkin mielenterveysasiakkaiden kohdalla saattaa olla haaste, että vaikka käytäisi kaupassa ja viedään ruokaa, niin jos ahmii heti saman tien ne kaikki ruuat, niin sitten ei ehkä loppupäiville enää riitäkään sitä ruokaa. Ja sitten tärkeänä tietysti, että otetaan omaiset mukaan siihen asiakkaan ravitsemuksen parantamiseen. Eli se, että käydään sitä keskustelua niin omaisten kanssa ehkä siitä ikääntyvän ravitsemuksesta ja vaikka imeytymisestä, joka on erilaista kuin sitten meillä työikäisillä. Ja sitten ihan sen yhteisruokailun merkityksestä, että mikä sillä voi olla niin kuin merkitys sen asiakkaan ruokahaluun. Tärkeänä osana tietysti myös sit oli toi ravitsemusterapeutin osaamisen hyödyntäminen, eli sitä vähän prosessia parannettiin niin, että meillä on parempi mahdollisuus saada tukea siihen ravitsemuksen suunnitteluun. Eli tässä on nyt tähän aika, voisi sanoa, että uunituore, eli en voi sanoa, että on vahvasti vielä käytössä, mutta on sairaanhoitajien kanssa käyty läpi ja hyväksytty. Eli meillähän MNA-RAI-seula tehdään kaikille kotihoidon asiakkaille, ja jos seulan tulos on 12 pistettä tai enemmän, niin sitten ei ole tietysti virheravitsemusriskiä, ja arviointia ei tarvitse jatkaa, mutta jos on 11 pistettä tai vähemmän, niin sitten jatketaan sitä arvioinnin tekoa. Eli tuossa näkyy vihreänä rinkulana se asiakas, kenellä on normaali ravitsemus. Eli siinä kohtaa ihan perusruokavalio ja tietysti siitä keskustelu ja seuranta ja painon seuranta kerran kuukaudessa. Ja MNA uudestaan sitten aina sen RAI-arvioinnin yhteydessä. Sitten tuossa keskellä on riski virheravitsemukselle kasvanut, eli se MNA-kokonaispisteet on 17-23 ja painon pudotus on 0-5% 6 kuukauden aikana. Eli tässä kohtaa lähdetään sitten miettimään tarkemmin niitä riskin syitä ja selvittämään sitä tilannetta, että mistä tämä johtuu. Tehdään yhteistyötä lääkärin ravitsemusterapeutin kanssa. Ja sitten tehdään asiakkaalle hoitosuunnitelmaa, ravitsemussuunnitelma, eli nostetaan se sinne hoitosuunnitelmaan niin, että sitä osataan huomioida siellä päivittäisessä hoitotyössä. Seurataan ja tietysti painon seuranta kerran kuukaudessa ja MNA 6 kuukauden kuluttua. Ja sitten toi lila kehä siellä on sitten se, että aliravitsemusriski on
Ja siinä MNA-kokonaispisteet on alle 17 ja painopudotus yli 5% 6 kuukauden aikana. Ja kokonaisvaltainen arvio tehdään siinä yhteistyössä sitten lääkärin ja ravitsemusterapeutin kanssa. Ja samalla lailla nostetaan sitten siinä hoitosuunnitelmalle se tarpeena ja mietitään ne hoitotoimenpiteet, millä pyritään vaikuttamaan siihen asiakkaan ravitsemukseen parantavasti. Seurantaa ja sitten painon seurantaa niin kerran kuukaudessa, mutta MNA tehdään jo sitten 3 kuukauden kuluttua. Eli tämmöisellä prosessilla on nyt sitä ajatus lähteä liikkeelle. Tätä en voinut jättää pois. Tämä on ehkä semmoinen, mitä me käytiin. Lisättiin tavallaan sitä meidän RAI-kehryn osaamista. Teija Hammeri THL:stä on tehnyt hyvän kuvan laatuindikaattorien hyödyntämisestä. Eli tässä nousee se, mitä aamupäivälläkin oli puhetta siitä syy-seuraussuhteen selvittämisestä. Niin tuli tällä viikolla justiin itselle asiakkaan omainen, tytär soitti huolissaan äidistään, että kun kotona pärjääminen on heikentynyt ja on ruvennut tulee kaatumisia ja huimailua ja joutunut osastolla käymään. Ja sitten lähdettiin purkamaan sitä, vastuuhoitajaa haastattelin ja kyselin, että mitä mieltä sä oot, että onko siellä nyt sitten jotakin riskejä. Ja sitten lähti vyyhti purkautumaan niin, että vastuuhoitaja kertoikin, että paino on pudonnut ja ruokahalu ei ole kaksinen. Ja vaikka hän on kuinka puhunut siitä ravitsemuksesta ja siitä sen merkityksestä, niin ei vaan asiakas ei halua syödä. Ja varmaan siinä sitten seurauksena oli niitä sairaalahoitoa ja kaatumisia ja huimausta. Ja näitä syy-seuraussuhteita kun avasin sitten omaiselle, niin sitten tehtiin yhdessä hänen kanssaan siinä tietysti suunnitelmaa, että miten me voitaisiin tähän riskiin nyt sitten pureutua. Näitä asioita kävin hänen kanssaan läpi. Mun mielestä aivan mainio. Ehkä mä lisäisin tähän vielä tuon alavireisen mielialan Teijan kuvaan, mikä nousi tässäkin asiakasesimerkissä esiin, että hän koki ehkä vähän yksinäisyyttä ja se ruokahalu ei sen vuoksi ollut kummonen, niin siinäkin oli meillä yritetty häntä saada Louhelan kerhoihin ja nyt tytär rupasi sitten lähteä hänen kanssaan sinne kerhoon käymään, että saadaan sitä sosiaalisuutta siihen mukaan. Mutta tätä kautta me saatiin ehkä sitä tietoisuutta vähän siihen meidän kehrytoimintaankin, että kuinka tärkeä on se, että me perustellaan tuloksia asiakkaalle ja omaisille. Meillä on Järvenpäässä toiminnassa ikinä-mallin, eli kaatumisriskin arviointimalli, ja tämä on nyt siitä ikinä-oppaasta. Ja tämä on ehkä semmoinen, ei ehkä tällaisenään pyörinyt meidän InfoTV:ssä, eli tämä oli myös yksi vaikuttamisen väylä meidän koko henkilökunnalle. Meillä on kahvihuoneessa tämmöinen InfoTV, ja siellä meillä pyöri aliravitsemuksen tämmöinen riskikaavio, ja toivottiin, että sitä kautta vakituinen henkilökunta sekä sitten keikkalaiset, ketkä siellä pyörii, niin sai sitä ravitsemustietoutta itselleen ja pystyy puuttumaan sit paremmin niihin riskeihin. Mutta en käy tätäkään sen enempää, halusin vaan vilauttaa, että yksi mahdollisuus vaikuttaa siihen muutokseen on se info ja huomioida myös ne keikkalaiset siellä. No sitten me lähdettiin ihan asiakastasolle miettimään niitä, eli me nostettiin sieltä RAI-laatumodulista esiin ne asiakkaat, joilla oli virheravitsemusriski, ja RAI-osaajaparit kävi ne oman tiimin asiakkaat läpi. Eli ihan yksittäisen asiakkaan tilannetta tarkasteltiin ja selvitettiin niitä syitä, että minkä takia se riski nousee ja mitä toimenpiteitä sille riskille voitaisiin tehdä. No mitä sieltä nyt sitten nousi, niin Leena juuri kertoo omasta tiimistään, että jonkun verran ihan riski poistui sillä, että me vastattiin oikein niihin ravitsemuksen kysymyksiin. No sit proteiinin saanti oli yksi, mikä koettiin, että pitää sitä lisäproteiinia saada sinne. Ja sitten yksi aika oleellinen oli nämä ruokailun välit tuli liian pitkäksi, eli ehkä lisättiin sit kotikäyntejä niin, että saatiin se ravitsemus turvattua.
Ja sitten sen jälkeen me nostettiin, jos edelleen katsotaan, että on siellä riskiravitsemus olemassa, niin nostettiin sinne hoitosuunnitelmalle. Eli jos CAPSI 16 eli ravitsemus aktivoituu, niin silloin se nostetaan hoitosuunnitelmaan, jos se on hänen asiakkaan kannalta niin kuin merkityksellinen. Tässä on ehkä vain kuvana se prosessi, mitä me käytiin, eli tosiaan me RAI-pääkäyttäjät etsittiin laatumoduulista semmoista mittarikokonaisuutta, millä me saataisiin parhaiten nostettua esiin ne riskiasiakkaat. Ei se ihan helppoa ole, eli ensin ylhäältä jos katsoo, niin ensin ei meinannut nousta yhtään, eli siellä oli 0 asiakasta, ja sitten jos katsoo alinta, niin sitten siellä oli jo yli puolet ja sitten jotain siltä väliltä. Mutta sitten nyt katsoin syyskuussa niin laatumoduulista niin tuon ravitsemustilanteen sen mukaan, eli siellä oli tuo tahaton painonlasku 5% tai enemmän viimeisen 30 vuorokauden aikana, ja sitten vähintään 2 viimeisen kuluneen 3 vuorokauden söi 1 aterian päivässä tai vähemmän, niin jos katsoo noita huhtikuun tilastoja ja nyt syyskuun tilastoja, niin on siinä tapahtunut muutosta. Eli jotain me ollaan tehty oikein. Tässä on kuva siitä, että miten meillä nostetaan hoitosuunnitelmaan se ravitsemustarpeena. Eli meillä on rakenteinen kirjaaminen ja FinCC-luokitus, me ollaan tehty siitä, onko se nyt 2 A4 kokoinen lista, missä me on sovittu, että mitä kirjataan minkäkin tarpeen alle. Eli ravitsemuksen alle kirjataan pääluokkaan noi asiat ja myös sitten seurataan. Eli jokaisella hoitajalla on tämä ohje mukana niin, että meidän kirjaaminen on yhdenmukaista ja se tieto löytyy sieltä, kun halutaan. No sitten me lähdettiin keräämään vähän materiaalia, eli meillä on jokaisella työntekijällä, kun he avaavat koneen, niin työasemalla tämmöinen kotihoito-ohjeet-kansio, mistä löytyy RAI-tietoa ja paljon muutakin, niin kuin kaikki oleellinen tieto on kerätty sinne, mutta RAIn osalta niin sinne on koottu tämmöinen RAI-MNA-ohjauskansio, Tarja on sen sinne luonut, kiitoksia vaan. Eli monesti ehkä kotihoidossa se kiire on semmoinen haastava ja aikaa ei ehkä tavallaan sen asian ja tiedon etsimiseen ole, niin nyt me on koottu tuohon yhteen materiaaliin se tieto niin, että se on helposti ja nopeasti löydettävissä. Sen lisäksi me on koottu sinne Exoten ravitsemusmateriaali, joka on oikein mainio. Eli miksi keksiä pyörää uudestaan, jos sen on joku jo keksinyt. Sitten me järjestettiin ravitsemuksesta koulutusta työntekijöille ja sitten RAI-pääkäyttäjät on järjestänyt koulutusta ja antanut vieriopetusta RAIn teosta. Ja sitten meillä tosiaan siellä kahvihuoneessa pyörii tämmöinen RAI-kehry uutiset, mistä sitten pyritään aina antamaan niin kuin uutta tietoa meidän työntekijöille ja keikkailijoille. Tässä on lyhyesti vaan, eli se RAI-MNA-kansio, niin tässä on linkki esimerkiksi Järvenpään kaupungin sivuille, niin osaa sitten kertoa paikallista niin kuin tietoa sille asiakkaalle, tai sitten sieltä löytyy tämä Exoten materiaali. Eli nämä on oikein hyviä ohje kotihoidon henkilöstölle, niin sitä voi hyvin soveltaa myös Järvenpäässä, vaikka se on Exotessa tehty. No miten tämä meidän toiminta näkyy nyt käytännössä, niin ehkä samoja käppyröitä, mitä tuossa jo aikaisemmin, mutta tämä nyt tiimi ykkösen osalta. Eli siellä nyt se ateriat riittämättömiä, edelleen meillä on työtä, mutta sitten se tahaton painonlasku on sieltä nyt ainakin tällä hetkellä saatu kitkettyä pois. Ja tässä on Teija Hammerin siihen laatuindikaattorin esiintyvyysluvun hämähäkin verkkoon laitettu nyt sitten toi tiimi ykkönen, missä sitä muutosta on nähty. Eli siellä se riskiravitsemus nousi vielä, eli siinä on vasemmalla puolella on 2017 2 ja sitten oikealla on 2018 1 palauteraportista, niin näkee, että se riskiravitsemus on sieltä jo poistunut ja sitten iloksemme huomattiin, että tuohon kipuun ollaan saatu vaikutettua, mutta mietittiin, että mitäköhän me ollaan tehty, mutta ainakin huomattiin, että lääkäri meillä on vaihtunut, että olisiko sillä ollut merkitystä. Mutta sitten tietysti toi kognitio, eli
äkillinen sekavuus, niin siellä on nyt sitten hyppäystä, niin sitä me lähdetään nyt sitten analysoimaan, että miten voidaan sitä vaikuttaa. Mutta sitten ihan siinä tiimin toiminnassa, niin mitä muutoksia, niin tietysti RAI-mittaria täytettäessä niin kiinnitetään enemmän huomiota siihen oikeaan vastaamiseen, että ei heitetä sinne päin, vaan juuri niin kuin se pitää olla. Ja sitten tietysti perehdytyskorttia vastaan otettaessa, niin muistetaan tarkentaa niitä ravitsemuksen kysymyksiä heti uusille käyttäjille. Ja tietysti se asiakkaan osallistaminen, niin asiakkaiden kauppatilaukset tehdään enemmän nykyään siellä asiakkaan luona tabletilla, niin että asiakas itse pääsee valitsemaan, että mitä hän haluaa, että sieltä kaupasta tilataan. Ja samalla siinä, kun tehdään sitä yhdessä tilausta, niin hoitaja voi omalla ammattitaidollaan antaa sitä tietoa esimerkiksi diabeetikon ruokavaliosta. No sitten tietysti ollaan asiakkaalle lisätty käyntejä, jos asiakkaan ravinnon saanti sitä vaatii. Eli monesti voi olla niin, että kertapäivässä käyntikin niin auttaa siihen, että se asiakas syö paremmin. Ja sitten tiimissä Leena kertoi juuri, että he ovat miettineet sitä hoitosuunnitelmaa tehdessä, että miten se tavoite sinne asetetaan, että onko se hoitajan tavoite, eli asiakas syö terveellistä ruokaa, vai onko se asiakkaan tavoite, että saa vatsan täyteen, että miten se sinne laitetaan. Mutta me ollaan matkalla vielä, eli tässä on ehkä nyt sitten alkusoittoa siitä, että mitä tulee. Et mielenkiinnolla odotamme seuraavaa palauteraporttia, että nähdään tuloksia ja että miten meidän toiminta on vaikuttanut. Eli onnistumisen kannalta tärkeitä eivät ole ne asiat, joita teet silloin tällöin. Tärkeitä ovat asiat, joita teet joka päivä. Ja me yritetään nyt tehdä näitä asioita joka päivä, jotta me saadaan se asiakkaan ravitsemus parempaan kuntoon. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia, Kati. Yleisöstä kommentteja, mitä olette mieltä näistä ravitsemusasioista ja kehittämisestä. Jos ei nyt äkkiseltään tule, niin otetaanko tuolta. Meillä on seinälle tullut jotakin aiheeseen liittyvää. Niin. Joo, täällä oli muutama kysymys, joka ainakin tuohon ohjauskansion saatavuuteen taisi tulla se linkki sulla siellä, eikö oli, että se on mahdollista saada sitten käyttöön. Sitten on toinen kysymys, että siellä oli jossain se painon seuranta, niin on kysytty, että onko painon seuranta yksi kertaa kuukaudessa riittävä? Kyllä se meillä on lääkärit ohjeistanut näin. Joo. En tiedä, onko se riittävä, mutta lääkäri on ottanut kantaa siihen. No, tämä oli tosiaan täältä tullut kysymys. Mutta heräskö yleisössä vielä paikan päällä kommentteja tai ajatuksia? Tässä tuli hyvin esille tuo, että miten tärkeää se RAIn oikein tekeminen on toisaalta, mutta sitten toisaalta kyllä sieltä paljon näkyy asiaa löytyvän, kun lähdetään penkomaan näitä kehittämiskohteita, niin uusia ajatuksia ja muuten se yhdessä tekeminen siinä se tärkeä. Saanko mä kommentoida? Joo, saat. Mulla vaan ihan sellainen kommentti, että musta oli hirveän ihana esimerkki. Tosi kiitos paljon hyvästä esityksestä. Mutta tämä teidän malli justiin ja se toimintamalli ja se riskin arviointi, niin musta tämä linkittyi niin hirveän hyvin siihen, mitä Harriet tuolla aamupäivällä sanoi, että ei aina vaan oteta sitä yhtä asiaa, tai vaikka otetaankin se yhtä asiaa, mutta yksi asia, mitä lähdetään kehittämään, mutta sillä ratkaistaan monta muutakin. Eli tämä ravitsemus on musta hirveän hyvä esimerkki, koska hyvällä ravitsemuksella parannetaan toimintakykyä ja kognitiota ja näin edelleen. Et siinä saadaan niinku plussa asioita sillä, että lähdetään kehittämään jotain yhtä asiaa. Tämä on musta äärimmäisen hyvä esimerkki ja tosi hieno mallin olette tehneet, että ihan aivan loistavaa työtä. Kyllä, ja ehkä sitten sama, mitä aamupäivällä puhuttiin siitä yhteistyöstä, että ei tämä yksin olisi syntynyt, vaan nimenomaan se kehryvoima on mun mielestä se, millä me ollaan päästy eteenpäin. Ja. Että sieltä tulee ideoita eri suunnista ja eri näkökulmista, niin se on se voima, millä mennään eteenpäin. Että kumppanuutta tässäkin moniammatillista. Sitten vielä haluan sanoa, ennen kuin vaihdetaan kahville nopeasti ihan, eli kysyttiin tässä viestiseinän kautta, että ketä muita täällä on paikalla kuuntelemassa, eli terveisiä sinne Turkuun, Vaasaan ja Lauttasaaressa on ainakin meitä muita täällä mukana kuin pelkästään paikalla olijat. Nyt taidetaan päästä kahville.